Rekord päällä ja tervetuloa mukaan. Mä jaan tästä näytön, niin näette heti, että mikä meillä on teemana tänään. Mä laitan sen vähän ehkä isommaksi tuolta ensin. Eli työ ja koulutus on teema tällä viikolla ja myös ensi viikolla. Ja mä ajattelen, että meidän agenda tänään on, että puhutaan ensin vähän työkokemuksesta, sitten puhutaan vähän palkasta. Jos meillä vielä on aikaa, puhutaan ehkä vähän siitä prosessista, minkälainen matka on esimerkiksi siihen tilanteeseen, missä olet nyt. Jos haluatte, voimme kommentoida vähän tutkintoja ja sitten täällä on tilanteita, dialogeja, kertomista ja mielipidettä. Kaikkia ei ehditä tänään, mutta aloitetaan täältä työkokemuksesta. Ja mulla on tuossa nyt kolme kysymystä, eli millainen tausta sulla on? Oikeastaan sama on, että millainen työhistoria sulla on tai sitten millainen työkokemus sulla on. Ja ei ole pakko puhua totta. Saat keksiä, jos haluat harjoitella jotakin sanoja, voit ottaa jonkun roolin myöskin itsellesi, mutta jos mä kysyn Iina sulta ensin, niin ja joo ja hei, ja sitten tuossa on neljä henkilöä ja he ovat kertoneet tuossa artikkelissa 7 vanhaa työpaikkaa. Sun ei tarvitse kertoa 7 vanhaa työpaikkaa, vaan voit kertoa vaikka valita jotakin sun historiasta. Mitä sä haluat tänään sanoa? Okei. Millainen tausta mulla on? Ammatiltani olen kirjanpitäjä ja olin töissä 13 vuotta kirjanpitäjänä kotimaassa. Ja sitten muutin Suomeen, ja Suomessa mulla ei ole työkokemusta vielä. Nyt mulla on työkokeilu. Niin, eli onhan sulla työkokemusta, koska sulla on se työkokeilu. Selvä. Mulla on työkokemus Suomessa. Olen yhdessä yrityksessä puoli vuotta työkokeilussa ja nyt toisessa yrityksessä mulla on työkokemus. Joo. Oliko siinä väliä? Ovatko ne, niin kuin suomeksi kysytään, että oliko putkeen? Eli kun toinen stop, toinen jatku. Joo. Oli 3 kuukautta tauko. Mä sanoisin, että oli 3 kuukautta väliä. Oli 3 kuukautta väliä siinä. Että mä kysyin sulta, että oliko siinä väliä vai olivatko ne putkeen? Nämä on vähän tällaisia niin kuin puhekielen juttuja. Että niin kuin, eli oliko siinä yhtä väliä? Tarkoittaa juuri sitä, että oliko välissä esimerkiksi 3 kuukauden periodi tai sitten putkeen, se on niin kuin putkipiippu, se semmoinen. Siis tarkoittaa, että ei ole taukoa. Joo, eli toi putkeen tarkoittaa, onko sulle tuttu sellainen kuin yhteenmenoon? Ei ole tuttu. Se niin kuin, jatkuu ilman taukoa. Selvä. Joo, eli se oli ihan putkeen. Mulla oli yksi työ ja sitten heti putkeen jatkui toinen työ. Joo, noi on ihan hyviä sanoja ja niitä oikeastaan voisi tällaisessa paikassa hyvin käyttää. Haluatko vielä lisätä jotakin? Onko kaikki, mitä nyt haluat? Kaikki. Toivon, että tulevaisuudessa mulla on. Joo, joo. Työkokemus niin, niin. Ja kun sulla on noin pitkä työkokemus, 13 vuotta kirjanpitäjänä, toi on hirveän vaikea ala Suomessa, koska täällä ei
mä tiedän aika paljon sellaisia kirjanpitäjiä, jotka ei ole löytänyt saman alan töitä. Se on vähän vaikea ala siinä, mutta ei sitä koskaan tiedä. Haluaisitko omalle alalle? En halua. Okay. mä vaihdon alla ja valmistun Lamkista ja nyt on nettisivun kehittäjä. Joo, nettisivujen kehittäjäksi. Ja. Niin, eli sä haluat nyt uuden alan. Et halua kirjanpitäjänä jatkaa, vaan sä vaihdoit alaa. Sä opiskelit täällä uuden ammatin. Kyllä, koska minusta opiskella suomen lait tosi vaikea maahanmuuttajalle. Joo, joo. Se on tosi kompleksinen, varsinkin sitten kirjanpitäjä on yritysten kirjanpidossa siellä, niin tuossa nettisivujen kehittäjänä voi olla, että on paljon, voi olla paremmat mahdollisuudet saada työtä. No joo, nyt tässä se on tosi hyvä ala, koska kaikki yritykset haluavat tehdä töitä etänä. Kyllä. Ja pitää Kyllä. tehdä kaiken netissä. Joo, digitalisaatio on tällä hetkellä kaikissa yrityksissä agendalla. Se on tärkeä monelle yritykselle nyt. Hyvä, kiitoksia. Entäs Valentina, haluatko sä kertoa jotakin sun taustasta? No, vielä voi. Joo. No, ensimmäinen, minä valmistuin ammattikouluun lastenhoitajaksi. Joo. Ja sitten toimi päiväkodissa. Mm. Se oli hyvä aika, koska minä voi oppia pieni lapsia erilaisia asioita musiikkia luistella ja erilaisia. Ja sitten minä valmistuin Pietarin yliopiston Pietarissa. Ja sitten minulla oli erilaisia paikkoja. Se oli, en voi selittää, esimerkiksi oli ammattikoulu, missä on oppii lastenhoitaja esimerkiksi. Minä olin opettaja siellä ja sitten oli erilaisia paikassa, missä me opiskeli, missä me auttaa opettajalle koulun opettajalle ja päiväkodista opettajalle tehdä tietokoneessa. Ahaa, käyttämään tietokonetta, joo. Joo, käyttämään tietokoneessa. Se oli tosi hyvä ammatti ja oli hyvä ura. Ja sitten se on paljon auttaa koulussa ja päiväkodissa. Joo, sä voit sanoa ehkä niin, että mulla oli mahdollisuus auttaa paljon kouluissa ja joo. Ja sä tykkäät auttaa. Kyllä. Joo. Kyllä. Joo, eli sulla on pitkä ura myöskin. Sä oot tehnyt tosi erilaisia asioita, mutta sä olet ollut tällaisessa hoito- ja auttamistyössä. Kyllä. Pitkään. Joo. Joo. Kyllä. Hyvä. Haluatko lisätä vielä jotakin vai onko tämä hyvä näin? No, mä haluaisin tehdä
oppia suomea parempien ja sitten auttaa eläkeläisille oppia suomea. Auttaa, sehän on hieno juttu, jos kyllähän sä osaat jo aika hyvin suomea. On, oikaa. Se onpa se totta. On, joo. Ihan hyvin voit auttaa eläkeläisiä oppimaan suomea. Joo, koska minä ymmärrän, mikä se on vaikea ymmärtää joskus. Joo. Joo. Oi, kun hieno. Hyvä. Mun kokemus. Niin, hyvä. Eli auttamistyötä vielä lisää voit jatkaa. No, kiitos. Valentina. Tui sinulle myös, eli nämä samat kysymykset tästä sun historiasta tai työkokemuksesta. Mä laitan sulle tämän prosessikuvan tähän, niin sä voit vähän katsoa sitä, että haluatko kertoa jotain sun prosessista? Joo. Opiskelin Vietnamissa. Kadin tatutinko. Opiskelin liiketoiminta. Joo. Ja sitten olin toisa yrityksen pari vuotta. Joo. Muutin Suomeen 4 vuotta sitten ja opiskelin masterin tutkinko Oulun opistossa. Joo. Valmistui 3 vuotta sitten ja muutin Tampereella, koska mulla on tuota tässä täällä. Koska mulla oli työtä täällä, taikka sitten, koska sain työtä täältä. Joo. Joo. Oletko sä viihtynyt Tampereella? Joo. Joo. Mitkä sun tulevaisuuden suunnitelmat on? Onko sulla, aiotko sä jäädä Tampereelle ja jatkaa samassa paikassa vai suunnitteletko muuta vielä? Tampere on tosi hyvä paikka, mutta joo, musta mieltä, se on hyvä, asun pitkään. Joo, joo. Eli se on hyvä paikka. Joo. Joo. Haluatko lisätä vielä jotakin? Onko? Ei, se on kaikki. Mä haluaisin oppia suomea hyvin, koska mulla on paljon suomalaista kavereita. Jos puhun suomea hyvin, voit keskustellaan kaverin kanssa paremmin, kyllä, joo. Parempi. Joo. Käykö sulla usein niin, että puhutte englantia? Joo. Joo, yritän vaikka yksi kerta viikossa vaihtaa suomeksi, niin sitten. Joo, hyvä idea. Joo, Finnish Fridays. Ehkä. Joo. Hyvä. Okei, kiitos Tui. Ja nyt mä huomaan siellä MacDoft, tervetuloa mukaan. Haluatko sä kertoa jotakin sun taustasta? Kyllä. Joo. Nyt kuuluu huonosti. Onko sulla mikro? No niin, nyt on parempi. Ekana terve kaikille. Eli mä tulin Suomeen vuonna 2017, kun minun mies oli täällä opiskelija
se oli Tampereen oli opistossa silloin, kun mä tulin. Mm-hmm. Ja vuonna 2017 olen valmistunut kotimaassani leikkaushoitajaksi. Aha, joo. Ja. Mutta kun tulin Suomeen, sellaista tutkinto ei ollut ja minun tutkinto ei tunnustettu. Hmm. Sillä mun piti opiskella ihan alusta ja aloitin sairaanhoitajaksi englannin kielellä ammattikorkeakoulussa. Hmm. Nyt olen kolmas vuoden opiskelija Savoniassa, Kuopiossa. Mm. Ja kun pääsen töihin tai harjoittelun paikkaan, puhun vain suomea ja yritän kirjoittaa suomea aika hyvin. Mm. Tuo kokemuksesta voin sanoa, että heti kun aloitin opiskelua, kävin töissä ja nytkin halutaan muuttaa Helsinkiin, koska olen sain työpaikan sieltä. Mm. Minun työpaikkani on Helsingin yliopistosairaalassa ja olen todella iloinen, että luulen, että se on tosi hieno mahdollisuus minun elämässäni. Mm. Minäkin olen sama kuin muutkin, kun minäkin haluaisin kehittää suomen kielitaitoni, koska potilaan kanssa täytyy puhua suomea ja se pitäisi olla ymmärrettävää ja ihan hyvin. Siis toivottavasti minäkin saan ehkä parempia suomen kielitaitoa. Ihan varmasti, jos sä oot siellä työpaikalla, niin sä joudut koko ajan puhumaan suomeksi. Monet ainakin vanhat ihmiset eivät osaa englantia, niin joo, sehän on tosi harmi, jos sulla oli jo tutkinto kotimaassa, valmistuit leikkaushoitajaksi ja sitten samaa ammattia. Oliko siitä hyötyä sinulle, kun sä opiskelit uudestaan? Oliko apua? Kyllä se oli aika iso apu, mutta tällä kertaa oli se englannin kielellä ja myös eri alueelta olen käynyt harjoittelussa. Joo. Siis se oli isompi laajaa. Kävin lasten ja nuorten osastolla olen ollut ja geriatriosastolla, mutta esimerkiksi kotimaassa, kun olin opiskellut sellaista tutkinnossa, meillä ei ollut sama aiheet. Joo, eli se on niin kuin, no sulla on aika laaja kokemus nyt, että sä voit olla aika monen tyyppisissä paikoissa sitten töissä. Kyllä näin. Joo. Mutta toivottavasti vielä tulevaisuudessa haluaisin olla leikkaussalissa töissä, eli taas leikkaushoitajana on paras minun mielestäni. Joo. Tiedätkö sä, mitä se vaatii? Onko se sitten, nyt sulla on tutkinto, niin sitten vain se rooli vaihtuu? Kyllä se rooli vaihtuu. Joo, ei tarvitse opiskella enää. Ei vaan, kun valmistuin ensi jouluna, sen jälkeen voin hakea leikkaussalityöpaikkaan. Onko oikein? Joo. Se voi olla niin kuin leikkaus, mikähän sen tuossa leikkaushoitajaksi ehkä. Leikkausyksikköistä, onko se näin? Upsi. Joo, leikkausyksikköön. Joo, yksikköön, näin. Kyllä, joo, leikkaussalin hoitajaksi. Joo,
Kyllä, mutta tosi pitkä prosessi ja se on tietysti harmi juttu, että täytyy aika pitkän tien käydä siinä, että pääsee, koska sairaanhoitajia tarvitaan paljon. Kyllä, mutta olen todella iloinen myöskin, kun olin opiskellut sen tähän aikana Suomeen myös, kun oli se aikaa ja mulla oli aika ja olen opiskellut suomeakin. Ja. Niin, sä olet samalla oppinut myös kieltä ja varmaan kyllä. Suomen systeemi on vähän erilainen. Kyllä, todella erilainen. Joo, joo. Eli siksi se yleensä Valvira ei hyväksy niitä ihan mm-hmm. suoraan kaikkia tutkintoja, mutta paljon opiskelit. Kyllä, kyllä. Joo, okei, hyvä. No sitten kiitoksia ja mennään eteenpäin ja sitten seuraavaksi puhutaan palkasta. Palkka. Mä laitan vähän isommaksi nämä ja tässä on nyt muutamia kysymyksiä, jotka liittyy palkkaan. Ei käydä näitä ihan kaikkia, mutta voitte vaikka jokainen valita yhden, mistä kommentoitte. Iina, sulle, kun sä teet työtä, niin mikä on sun se tärkein motivaatio siinä työssä? Onko se palkka vai onko se, että sä tykkäät siitä työstä vai mikä? Onko se palkka tärkeä asia? No, kotimaassa oli palkka tärkein asia, koska palkasta riippuu elämä ja elämän taso. Mutta kotimaassa, se oli kotimaassa, mutta Suomessa minulla tärkein asia tiimi. Tai teamin fiilis. Joo, onko se niin kuin henkilökemiat? Kemia, miten niin kuin, minkälaista on olla yhdessä? Joo, koska Suomessa me haluan vain saada töitä. ja tärkeä, jos voin viihtyä tiimissä. Joo. Eli sä voit sanoa ehkä, että jos tiimissä on hyvä ilmapiiri. Kyllä. No, mutta on hauskaa yhdessä. Mutta kuitenkin palkka on tärkeä, mutta tärkein tiimi ja sitten ehkä palkka. Joo, mutta tiimi on tärkeämpi. Kyllä, minulle. Joo. Eli kyllä mä luulen, että kaikille se on tärkeää, että on palkka, mutta se ei ole ehkä se numero yksi, mistä sä saat sen inspiraation siellä töissä. Hyvä, okei, kiitoksia. No sitten Valentina, onko tässä joku, ehditkö sä katsoa näitä kysymyksiä? Onko tässä joku sellainen, mitä sä haluaisit kommentoida? No, minusta kaikille ihmisille on vaikea, tärkeää on palkaa. Mutta jos minä olin työssä Venäjällä, minun täytyy ottaa kaksi työtä, koska ei riitä. Oli palkkaa. Ammatti on tosi hyvä, mutta palkka on tosi huono. Joo. Joo, se on tärkeää. Joo. No hei, sitten mä kysynkin sulta Valentina, että tiedätkö sä, että tai mistä Suomessa tietää sen, että kuinka paljon pitäisi saada palkkaa? Mistä sä voit tarkistaa sen, että onko sun palkka oikea? No, koska minä olen eläkeläinen, niin minä en tiedä, onko se on paljon. Ja minä ajattelin, mutta niin. 2000 euroa, se on riittää ihmisille. En tiedä. Niin, joo, ja se on helppo silloin, kun on eläkeläinen. Joo. Mä avaan täältä tällaisen sivun. Näitä on muitakin, mutta tämä on yksi sivu, tämä on
duunitorilla tämmöinen palkkasivu, niin jos mä laitan tänne vaikka, sanos Valentina joku ammatti, olisiko se lastenhoitaja? No, opettaja. No opettaja, joo. Parempi. Joo. Katsotaan paljonko. Tämä ei ole kaikissa kouluissa sama, mutta tuossa on niin kuin opettajan palkka, mutta mä en usko, että toi on ihan sama kaikissa, koska kaikilla opettajilla ei ole sama määrä tunteja. Mutta no, jos on 100% tunteja, niin toi voisi olla opettajan palkka. Se on tosi hyvä. Toi mutta on tosi iso. Valitettavasti minä en ole nuori. Yes. Joo. Niin, aha, joo. No sit jos katsoo lastenhoitaja, tuossa on lastenhoitajapalkka. Joo. Sanoppa joku ammatti, mitä voitaisiin katsoa. No sivuja esimerkiksi. Joo, siinäkin on varmaan, koska sopimukset voi olla tosi erilaisia, mutta tuossa on joku, tämä on kuntasektorilla on tämä ja sitten se on vähän kasvanut siitä, mutta taas riippuu kuinka paljon tunteja on. Mm-hmm. Joo. Olisiko vielä joku, mitä me voitaisiin katsoa? Myyjä. Myyjä. Siinäkin on tosi paljon varmasti eroja. Mutta tästä voi saada semmoista niinku keskiarvoa, niin tuossa on 2675. Mm-hmm. Voisitko tälle tarkistaa web-kehitteen? Joo, katsotaan. Mä laitan tähän ohjelmistokehittäjä. Mm. Katsotaan, mitä se sanoo. Ja. Ei, huono. Se on aika hyvä. Riippuu vähän siitä, että onko privattifirma vai onko sitten joku. Katsotaanko me sairaanhoitaja? Vai katsottiinko me? Joo. Siinä olisi, tuossa on keskimääräinen palkka. Joo, mutta tuolta voi esimerkiksi katsoa, mutta tämä ei ole ihan kaikissa tapauksissa ihan totta, koska se voi vähän vaihdella siitä, että jos on vähemmän tunteja, niin sitten. Mutta sieltä voi katsoa, että mitä se noin voi olla. Hyvä. No kiitos, kiitos Valentina. Hui, sä voisit jatkaa. Ja täällä on tällainen sana kuin työehtosopimus. Tiedätkö, mikä se on? Pitkä, vaikea sana. En mä tiedä, mitä se tarkoittaa. Työehtosopimus. Joo. Jos mä vähän jaan tätä sanaa, niin sä tiedät, mikä on työ ja sä tiedät, mikä on sopimus. Mutta sitten toi ehto, se on vähän sellaista niinku lakitekstiä. Eli esimerkiksi nyt vaikka business-alalla on omat sopimukset, myyjillä on omat sopimukset, sairaanhoitajilla on omat sopimukset, IT-alalla on omat sopimukset, opetusalalla on omat sopimukset, niin siellä on Suomessa on sellainen, niin kuin, se on vähän niin kuin laki, ammatin laki. Ja mitä sä ajattelet, mitä tämmöisestä työehtosopimuksesta voisi löytää, mitä informaatiota. Mutta toi on niinku sellainen sopimus, että siellä lukee se, että esimerkiksi mitä sun ammattialalla on se minimipalkka. Mm. Ja jos sä et tiedä, mitä se on, millainen sopimus se on, niin sitten täällä on toinen sana, oletko kuullut ammattiliitto? Ootko sä kuullut, taikka kuulutko sä johonkin ammattiliittoon? Aika monet kuuluu esimerkiksi PAM. Mä kuulun sellainen kuin OAJ, opettajien ammattijärjestö. Sitten voi olla teknisen alan union, voi olla erilaisia. Tek, joo, tek on yksi, joo. Joo. Niin, mitä se tekee, tiedätkö? Haluaisin tietää, mitä tämä on ammattiyhdistys. Onko sama kuin ammattiliitto? Joo, on. Okay. Joo. Kuulutko sä? Kyllä. Mä luulen, että Tehu on myös ammattiliitto. Kyllä. Joo. Joo. Tiedätkö sä, mitä apua sä saat?
Kyllä, ihan mitä sä apuja sinä tarvitset työpaikassa, sä voit kysyä sinun omaa ammattiliitosta. Voisi olla sairauslomausasiaa, voisi olla palkasta tai sielläkin on jotakin etut jäsenelle. Mm, että kannattaa tarkistaa joskus. Joo, kyllä. Ja esimerkiksi kun mä halusin tietää, miten se sunnuntaina tai lauantaina työaikaa on, työajat on, tai esimerkiksi paljon montako prosenttia on se lisää ylityö tai sellaista asiasta, mä kysyin Tehulta ja ne on vastannut minun heti, että se on vain, se on näin. Kyllä. Joo, eli sä kysyit, että miten niin kun sunnuntain tai lauantain työajat menee, tai kuinka monta prosenttia esimerkiksi? Ulituo esimerkiksi, ulitunti, jos mä työskentelen esimerkiksi enemmän kuin enemmän sen minun oman vuoron jälkeen. Joo. Ja se tulee ulityö. Mm. Sitten halusin vain tietää, että joo, mitkä on minun oikeudet. Kyllä. Yes. Joo, toi on hyvä sana. Oikeudet on se. Joo, kiitos MacDog. No, nämä on kuitenkin sellaisia, että jos on työpaikka ja sitten jos työpaikka loppuu, ei ole, niin esimerkiksi jos sä kuulut johonkin ammattiliittoon tai ammattiyhdistykseen, niin sitten siellä sä maksat vähän kuukaudessa. Se voi olla 20 euroa, se voi olla 60 euroa. Ja sitten sun työ loppuu, niin sitten sä saat myös sieltä ammattiliitolta rahaa. Eli, ja se auttaa sinua ongelmatilanteissa. Eli on ainakin hyvä miettiä se, että tällaisia on ja apua saa. Mulla on täällä tällaisia esimerkiksi vaikka tuossa on tuommoinen kuin työelämään fi-sivusto, tämä on aika hyvä sivusto, niin täältä esimerkiksi saa tietoa, että mikä liitto sopii itselle. Niitä on paljon, paljon erilaisia ja aika monet kuuluu johonkin tämmöiseen ryhmään. No, mä kysyn Tyi sinulta, että täällä on erilaisia työsopimuksia, niin tiedätkö mitä tarkoittaa osa-aikainen työsopimus? Osa-aikainen sopimus on, kun saa antoisa ensimmäisiä pari tuntia päivässä. Joo. Vai aamulla tai päivän illalla. Joo. Ei kaikki. Ei täysaikainen. Niin, ei täysaikaisesti, joo. Esimerkiksi mä olen osa-aikaisesti tuolla Lab-ammattikorkeakoulussa. Mä olen 60% siellä. Ja sitten mä teen Gimaran töitä ja muita töitä. Eli osa-aikainen, ei 100%. Joo. Joo. Kyllä, osa-aikainen. Hyvä, kiitos. No sitten mennäänkö me takaisin, MacDog, sinun. Mä kysyn sulta vielä noi kaksi sanaa, että mitkä on toistaiseksi voimassa oleva ja määräaikainen työsopimus. Mitä eroa? Ne on vastakohta. Kyllä. Onko? Joo, mä luulen, että toistaiseksi voimassa oleva sopimus tarkoittaa joku, se jatkuu. Ja se riippuu työntekijästä tai työnantajasta se irtisanomiseen.
Joo. Ja ne vois olla tuosuhdessa on kirjoitetaan se miten se tuo vois olla. Onko se ihan päätoiminen? Sama kuin päätoiminen? Tai ei? Joo, no se ei ole oikeastaan ihan sama, että niinku tää on tää, jos puhutaan työsopimuksesta, niin työsopimus voi olla määräaikainen, eli siinä on starttipäivä ja loppupäivä. Aina. Tai sitten toistaiseksi juuri niin kuin sä selitit, että se jatkuu. Mutta sitten jos on päätoiminen tai sivutoiminen, niin se ei lue siellä työsopimuksessa normaalisti. Okay. Eli päätoiminen ja sitten sivutoiminen. Joo. Esimerkiksi mä olen sivutoiminen yrittäjä. Mulla on päätyö siellä ammattikorkeakoulussa ja sitten se, mistä mä saan eniten palkkaa, niin se on se päätyö, päätoiminen. Mutta se ei ole sopimuksessa normaalisti. Okei. Okay. Joo. Joo. Kyllä. Ja kirjoitetaan minkälaista, miten työntekijä, miten, what is we agreed? Joo, miten niin kuin työntekijä niin kuin hyväksyy tai miten joo. sovitaan? Joo, miten sovitaan, joo. Sovitaan. Ja allekirjoitetaan yhdessä ne sopimukset. Kyllä. Hyvä, okei. Okay. Otetaan täältä muutamia tilanteita, koska tämä aika juoksee niin nopeasti, niin saatte jokainen yhden työtilanteen. Voitte katsoa tästä, mikä sopii sinulle. Ja Iina, sä olet nyt sun työkokeilupaikassa, mutta on käynyt niin, että sä olet ehkä altistunut koronalle. Mitä sä sanot pomolle? Mitä toi ensinnäkin, mitä toi tarkoittaa? Mitä tarkoittaa altistua? Eli se tarkoittaa sitä, että sä esimerkiksi olet ollut samassa kaupassa ihmisen kanssa, jolla on todettu korona. Mm-hmm. Sä et tiedä, onko se tarttunut sinuun, mutta se on mahdollisuus siihen. Mm-hmm. Okei, ja mitä mä sanon? Moi, haluaisin kertoa, että no, vaikea sanoa. Sä voit käyttää tota sanaa. Että olen alistunut. Koronalle ja siis en voi tulla työpaikalle ja huomenna aion tehdä koronatesti ja sitten ilmoitan mun tilanteesta. Joo. Ja luultavasti, jos oikeasti olisi tällainen tilanne, niin sun pitäisi olla se 10 päivää karanteenissa, koska se ei tule niin nopeasti. Eli sä et voisi mennä huomenna työpaikalle, jos sä olet altistunut koronalle. Varmasti joku hoitaja soittaisi sinulle ja sitten kertoisi tästä. Mutta onneksi ei ole ja toivottavasti ei ole totta. Näin. Joo, toi on hyvä sana, altistua. Eli mä olen altistunut jollekin esimerkiksi infektiolle, niin sitä voi tässä käyttää. Eli ei ole automaattisesti minulla, mutta on mahdollista, että on. Ihan hyvä sana. Hyvä, kiitoksia. Entäs Valentina? Sulla voisi olla, Valentina, sellainen tilanne, että sun eläke ei ole tullut ja sä soitat siitä Kelaan. Joo. Mitä sä sanot? Hyvä idea. Joo. No minä sanon
valitettavasti tänä kuukausi minulle ei tule eläkkeitä. Minä haluaisin tiedä, mistä se tulee. Onko minulla on vilka? Se on mitä? Se on unohtin se sanoa. Minun täytyy maksaa teille vai mitä? Ahaa, joo. Velka. Onko minulla velka? Joo. Eli olenko mä niin kuin saanut liian paljon rahaa aikaisemmin, että täytyykö mun maksaa takaisin? Joo. Joo, okei. Okay. Voi olla. Ehkä. Minulla oli sama tilanteessa, kun minulle tulee isompi asumistuki. Joo. Ja kuusi vuotta he matkustavat minulle on väärin. Okei, oho, se ja, on. Ja sitten kysyä minulta, voisitko sinä ottaa takaisin 600 €? Joo, ja minä sanon, jos se on laki, sitten totta kai. Mutta se ei ole laki. Sitten me maksamme yhdessä. Kela maksaa 5% ja minä maksan 5%. Okei, joo. No se oli ihan hyvä diili, ihan hyvä sopimus siitä. Joo. Ja se ei ollut sinun virhe, vaan he itse maksoivat. Ei minun. No, mutta nyt on korona ja kaikki haluavat auttaa Kelasta rahaa. Ja minä ymmärrän se on. Ja minä valmis maksaa, ei kaikki, mutta vähän. Joo, eli te neuvottelitte. Joo. Te neuvottelitte tästä ja sitten te sovitte, että Kela maksaa puolet ja sinä maksat puolet. Joo, kyllä. Joo, okei, siitä tuli hyvä sopimus. Selvä, hyvä. Kiitos Valentina. Ja sitten Tyi sinulle. Siinä ystävä on saanut uuden työpaikan. Miten sä reagoit? Mitä sä sanot hänelle? Paljon unea. Joo. On hauska. Sä sait uuden työpaikan. Missä sä on töissä? Ja miten uusi tuo kuuluu? Sä voisit kysyä ehkä, että miten uusi työ on alkanut? Alkanut, joo. Joo. Missä sä olet töissä nyt tai mistä sä sait sen työpaikan ja miten uusi työ on alkanut? Voit kysyä kyllä, että miten siellä menee. Joo. Sekin käy. Joo, kyllä. Ok, hyvä. Kiitoksia. Ja sitten vielä MacDot, sulle numero 10. Sä soitat nyt. Voi olla, että sä olet tehnyt tämän puhelun jo aikaisemmin, mutta sä soitat sinne Valviraan ja kysyt tutkinnon tunnustamisesta lisätietoja. Okei. Oikeastaan en ole soittanut. Okei. Okay. mutta voin. Soitin, koska halusin saada lisätiedot minun tutkinnosta. Joo, tutkinnosta. Jota olen saanut kotimassani. Jonka olen saanut, joo. Mistä tiedän, miten tunnistaminen prosessi menee, onko oikein? Joo, melkein. Joo, prosessi menee. Pitäisikö
mikä se oli? Translate. Käännös. Minun tutkinnon englanniksi tai suomeksi. Pitäisikö olla käännös? Joo, englanniksi tai suomeksi. Pitäisikö olla käännös englanniksi? Käännös, joo. Tai suomeksi. Ja kuinka kauan se kestää? Koko prosessi kestää. Joo, kuinka kauan koko prosessi kestää? Joo, kyllä. Sä olisit selvinnyt hyvin tästä tilanteesta. Kiitos. Joo. Joo, ja tosiaan, jos on sellainen tilanne, aika moni, jos on kotimaassa se tutkinto, niin tuolta aika hyvin, katsoitko sä silloin opetushallituksen sivuilta tietoa näistä tutkintojen tunnustamisesta ja tunnistamisesta? Eli sieltä löytyy esimerkiksi tällainen sivu, ja täällä on myös lisää niistä. Jos joku, joka katsoo videoa, niin haluaa etsiä tietoa. No niin, meillä meni tunti tosi nopeasti. Haluatko kysyä vielä jotakin tänään vai onko kaikki ok? Maria, mikä se tarkoittaa? Olet tosi uupunut sinun työssä. Joo, kuka tietää sanan uupunut? Joo, tästä. Joo, uupunut. Uupunut. Oletko sä uupunut tänään? Verbi olisi uupua. Ja sitten puhutaan joskus työuupumus. Ei ole tuttu sana. Ei ole voimaa. Ei ole voimaa. On tosi väsynyt. Ja tää on niin kun, väsynyt on vähän ja uupunut on sitten vielä enemmän kuin väsynyt. Eli on tosi väsynyt. Ja jos on esimerkiksi tosi pitkän aikaa töissä, kova stressi, niin voi tulla työuupumus. Se on. Selvä. Kiitos. Kiitos. Hyvä. Kiitos kysymyksestä ja kiitos teille kaikille, kun tulitte juttelemaan. Jos haluatte ensi viikolla tulla, niin voi laittaa mulle toiveita, mistä haluaisitte keskustella. Kiitos. Oikein sulle. Hyvää viikkoa teille. Kiitoksia. Kiitoksia. Hei hei. Kiitos.